nopeus on pysäytyksen syy. Juu. Se on mennyt mettässä. Joo. Ei oo siis keulittunut, vaikka todennäköisesti sanot. Pitäisikö se oikasta sitten ennen kuin tulee tielle? Niin pitäis, mutta Joo, ja sä saat nyt toisen sakon, mutta meille tuli toinen tehtävä, niin mitäs tässä mä en on? nyt kerkeä antaa, mutta annappa puhelinnumero. 65 oli vauhtia, 40 tässä on rajoitus, niin kuin varmaan tiedät. Joo, tiedän. Niin, Siinä se lukee. niin poliisiasemalta otetaan yhteyttä, kun sakko on noudettavissa sieltä. Ihan tosta Mäntten poliisin. Niin. Okei. Osaatko sanoa paljonko?